Harry Forste, ensimmäiset niin sanotut kunnon pelit noin 16 kuukauden jälkeen. Mikä oli fiilis lähteä tänään pelaamaan? Tosi hyvä fiilis oli lähteä pelaamaan. Kuten sanottu, pitkä tauko viimeisistä 5-5 pelistä. Että totta kai treeneissä on tullut tahkottua, mutta oli vähän sellaista kutinaa, pientä jännitystä kyllä ennen peliä, mutta hienoa oli päästä pelaamaan. Kova jengi oli tänään vastassa, kovaa peliä heti kärkeen, että oli kiva rymistellä ja mennä. Et olisi pikkusen vielä vähän hakemista omat kohdalta vähän Kuutamolla välillä, mutta kyllä se siitä kiva oli pelata. Mitkäs on nyt tässä vaiheessa, olet huomannut, että olisi omat tällaiset kehityskohteet, että mihin yrität panostaa tällä hetkellä? No jaa, ei voi kaikkea laittaa lattian piikkiin, mutta vähän poppi parketin tänään palloa. Et kai se on semmoista tatsihakemista ja tietysti uusia kavereitakin ympärillä, niin sellaista niin kuin pelitavallistakin hommaa. Se on tuossa vuodessa taas tietynlaisia uusia juttuja tullut tähänkin jengiin ja kyllä vähän hakee paikkaa vielä vaikka ihan normaali sentteritontti siinä onkin. Niin sellaisia pelitavallisia juttuja, että saadaan askelmerkit kohilleen niin sanotusti, niin kaikenlaista. Viimeksi kun lähit, niin olit tietyssä roolissa, niin uskotko, että nyt rooli on jotenkin muuttunut vai ei? Tuleeko olemaan samanlaista tekemistä? No samanlaista siinä mielessä, että sama sentterin tontti, mutta kyllä tietysti jokainen rooli pitää ansaita, että lähdetään varmaan samat lähtöviivat kaikki sentterit siltä osin ja muokkautuu varmaan kentät monesti tuossa kauden mittaan ja tulee uusia kavereita rinnalle ja kokeillaan erilaisia kombinaatioita, mutta siinä mielessä rooli on sama kuin aikaisemminkin, että en mä tiedä. Rooli mikä rooli, niin kaikkea annetaan aina jengille ja isketään siihen missä pelataan. Et se on hieno juttu tässä kuitenkin, että ei siitä tarvitse paljon miettiä, kun antaa kaikkeensa ja aina tilanne mikä tahansa ja rooli mikä tahansa, että siinä mennään, että joka päivä annetaan kaikkeensa. Mutta pelit siis kuitenkin maistuu erittäin hyvälle taas. Kyllä, erittäin hyvälle maistuu kyllä. Että kiva, että taas viikon päästä pääsee taas uusia jengiä näkee ja pelailee lisää pelejä, että kyllä maistuu. Hyvä. Jatketaan sitten viikon päästä Powerade-turnauksessa. Jes, tehdään näin. Kiitti.